Kiitoksia ja hyvää aamupäivää kaikille. Ihan kaikille tämä Kehas-ohjelma ei ole yhtä tuttu, joten pieni kertaus, mistä oikeastaan on ollut kysymys. Eli tämä Kehas-ohjelma, jota me on toteutettu nyt vuodesta 2010 vuoteen 2015, sehän oli sosiaali- ja terveysministeriön ja ympäristöministeriön hallinnon alan vetämä ohjelma, jonka perustana oli 2010 tehty valtioneuvoston periaatepäätös kehitysvammaisten asumisen ja siihen liittyvien palvelujen järjestämiseksi. Ja ohjelman tavoitteenahan on ollut muuttaa vammaisten ihmisten palvelujen rakennetta sillä tavalla, että pitkäaikainen laitoshoito asteittain lakkautetaan ja korvataan monipuolisilla erilaisilla asumisratkaisulla ja niitä tukevilla monipuolisilla palveluilla. Ja tähän ohjelman aikana ARA ja RAU ovat voineet tukea kehitysvammaisten asumisen edistämistä rakentamiseen osoitetulla määrärahalla 3600 kehitysvammaisten uutta asuntoa suurin piirtein on tämän ohjelman aikana rakennettu tai hankittu sitten kehitysvammaisille. Ja tähän ohjelmaan liittyy se, että kaikkia erityishuoltopiirejä vastaavia kuntayhtymiä pyydettiin laatimaan alueellinen suunnitelma siitä, miten laitoshoito asteittain lakkautetaan ja korvataan muilla palveluilla. No sitten 2012 tuota aiempaa periaatepäätöstä vielä täydennettiin ja siinä periaatepäätöksessä asetettiin 5 tavoitealuetta, jotka näkyy tuossa dialla, eli ensinnäkin vammaisten henkilöiden ja heidän läheistensä osallisuuden ja oikeuksien varmistaminen, vammaisten lasten oikeuksien varmistaminen, palvelujen kehittäminen, laitosasumisen lakkauttaminen 2020 mennessä ja osaamisen varmistaminen ja hallinnonalojen yhteistyö. Ja näihin 5 eri tavoitealueeseen liittyen periaatepäätöksessä määriteltiin 33 toimenpidettä, joilla näitä tavoitteita tuli edistää. Ja sen lisäksi STM:ltä ja tältä seurantaryhmältä, joka on tämän ohjelman edistymistä STM:ssä seurannut, niin lähti pyyntö, että alueet päivittäisi nämä aiemmin laaditut suunnitelmansa siitä, miten laitoshoito korvataan muilla palveluilla. No, nythän eilen kuulimme sen, että tämä periaatepäätös, joka on vielä tänä päivänä voimassa, niin nyt sitten osana tätä kuntien velvoitteiden ja tehtävien vähentämiseen liittyviä toimia, niin sitten on linjattu, että tämä periaatepäätös tullaan ilmeisesti tässä lähikuukausien aikana kumoamaan, mutta se korvataan sitten asumispalveluja ja palveluasumista koskevalla uudella valtioneuvoston periaatepäätöksellä, johon on sitten luvattu, että siihen kuitenkin sisällytetään nämä Kehas-ohjelmaa koskevat keskeiset tavoitteet ja periaatteet siihen uuteenkin periaatepäätökseen. Ja siitä kyllä uskaltaisin olla varma, että tämä laitoshoidon lakkauttamistavoite ei tule poistumaan, vaan kyllä se säilyy, mutta tietenkään pelkkä laitosten lakkauttaminen ei riitä jatkossakaan, vaan niitä palveluja ja asumista tulee kehittää ja monipuolistaa sitten, ja yritämme turvata, että se varmistetaan jatkossakin. Hyppään tuosta yhden dian yli. No, tässä sitten vähän tilastoja siitä, miten kehitysvammalaitosten pitkäaikaisasiakkaiden määrä on kehittynyt tässä kuvassa 2006 alkaen, mutta 2009 on tietysti se tilanne, mikä oli ennen Kehas-ohjelmaa. Ja tästä nähdään, että laitoshoidossa olevien määrä on aika tasaisesti ja ehkä vähän viime vuosina nopeutuen mennyt alaspäin.
Ja ennen kaikkea asiakkaiden määrän väheneminen on ollut sitten ikäryhmässä 18-64-vuotiaat. Heidän määränsä oli tuossa 9600 ja oli sitten alentunut lähes puolella 875 henkilöön. Iäkkäimpien 65-vuotiaiden ja sitä vanhempien osaltakin on pientä vähenemistä tapahtunut. Se, mikä tätä KEHAS-seurantaryhmää on erityisesti huolestuttanut ja mihin sitten jatkossa tarvitaan satsauksia, että tilannetta saadaan parantumaan, niin on ollut muun muassa tämä lasten asema, eli vain noin 10 lapsella on tuo alle 18-vuotiaiden pitkäaikaishoidossa olevien määrä laskenut tämän KEHAS-kauden aikana. No mikä siihen sitten on syynä? No yksi asia on se, että me tuolla meidän alueellisilla kierroksillakin todettiin se, että laitoksiin on sijoitettu muita kuin kehitysvammaisia myös, eli esimerkiksi erilaisista neurologisista ongelmista, mielenterveysongelmista kärsiviä lapsia. Ja sitten toinen asia se, että tällaiset pienryhmäkotiratkaisut, joita KEHAS-ohjelman aikana on ollut tavoitteena kehittää, niin ne ei ole ihan päässyt lentoon tämän ohjelman aikana, että siinä on puutteita, jotta nämä kaikista vaativinta hoitoa ja huolenpitoa tarvitsevat lapset voisi laitoksista myös päästä muuhun hoitoon, niin nämä pienryhmäkotiratkaisut on ihan keskeisessä asemassa, koska kaikki ei voi kotona syystä tai vanhempien luona asua vahvasti tuettukaan, mikä totta kai on se ensisijainen tavoite. Tässä kuvassa sitten siitä, miten pitkäaikaisasiakkaiden kehitysvammalaitoksissa hoidettavien määrä on maakunnittain kehittynyt nyt KEHAS-ohjelman aikana. No, yleiskuvahan on se, että kaikissa maakunnissa on laitoshoidon osuus vähentynyt. Osassa se on kuitenkin suhteellisen stabiili ollut ja sitten osassa on sitten voimistunut tuo laitoshoidon väheneminen ihan tässä viime vuosina. Ja sitten on muutamia maakuntia, joiden asukkaista ei enää pitkäaikaisessa laitoshoidossa ole kuin ihan yksittäisiä henkilöitä, esimerkiksi Kanta-Häme, Etelä-Karjala, Päijät-Häme on näitä, jotka on saanut korvattua laitoshoidon sitten pitkälti muilla ratkaisuilla. No, tässä kuvassa ei ole huomioitu siis sitä, että tietenkin väestömäärä on ihan erilainen eri maakunnissa, mutta se ei oikeastaan ole ollut tässä KEHAS-ohjelmakontekstissa kovin olennainen asia, koska on absoluuttisesti tarkoitus lakkauttaa pitkäaikainen laitoshoito. Ja sitten tietenkin on myös totta, että kehitysvammaisten ihmisten osuus eri maakunnissa on vähän erilainen. No, tässä tuo oli viimeisin niin kuin virallinen tilasto, jota THL kerää, mutta me nyt tuossa seurantaryhmän loppuvaiheessa sitten tiedusteltiin vielä kehitysvammalaitoksilta, että mikä on nyt ollut tämän viime vuoden lopun tilanne. Eli tässä nyt on näkökulma, kun äsken puhuttiin maakunnan asukkaista, kuinka moni on laitoshoidossa, niin tässä on nyt sitten niin kuin laitoskohtaisesti numerot näkyvillä. Elikkä siellä tavallaan erottuu kolme ryhmää sen suhteen, kuinka paljon laitoksissa on asiakkaita, eli nuo Rinnekoti, Vaalialakuntayhtymän laitos ja Varsinais-Suomen erityishuoltopiirin laitos ja Eskoon alueen laitos on niitä suurimpia. Niissä on yli 100 henkilöä pitkäaikaishoidossa. Sitten on tuommoinen keskiryhmä ja sitten on muutamia, jotka on ihan nollan, muutamia maakuntia, joissa ei enää laitoksia olekaan, Keski-Suomi, Etevä, sellaisia, ja myös Keski-Pohjanmaalla on vain muutamia ihmisiä laitoshoidossa.
samoin sitten Eksoton Etelä-Karjalan erityishuoltopiirin alueella. No miten sitten tämä laitoshoito on korvattu? Pääasiassa kyse on ollut siitä, että on tullut näitä, jos käytetään vähän vanhentuneita, mutta kuitenkin tilastojen käyttämiä termejä, niin kyse on ollut siitä, että kehitysvammaisten autetun asumisen, eli sellaisen asumisen, jossa henkilökunta on paikalla ympäri vuorokauden, niin sen määrä on kasvanut tuolta vuodesta 2009 2014 vuoden loppuun noin 1600 asukkaalla. Ja sitten ohjattu asuminen ja tuettu asuminen, niin siellä on ollut selvästi vähäisempiä muutoksia. No jonkun verranhan kehitysvammaisia ihmisiä on esimerkiksi vaikeavammaisten palveluasumisen piirissä, jota vammaispalvelulain mukaan järjestetään, mutta siitä ei meillä ihan tarkkoja vuosittaisia lukuja ole saatavilla. Sitten esimerkiksi perhehoidon osalta voisi todeta, että se on sen piirissä olevien asiakkaiden määrä on aika lailla sahannut tässä KEHAS-ohjelman aikana, mutta se ei, jos katsotaan vuotta 2009 tai 2014, niin siinä ei kasvua ole tapahtunut, mutta kuitenkin parin viime vuoden aikana taas perhehoito on lähtenyt pieneen kasvuun, ja aika monet maakunnat noissa suunnitelmissaan on ilmoittanut, että se on yksi sellainen palvelumuoto, mitä halutaan kehittää, perhehoito. No sitten jotta tämä meidän KEHAS-seurantaryhmä saisi mahdollisimman hyvän perustan arvioinnilleen siitä, miten tämä KEHAS-ohjelman toimeenpano on onnistunut, paitsi että meillä oli muun muassa tämä alueellinen kierros ja ihmiset tietenkin asiantuntemuksellaan pystyivät sitä arviointia tekemään, niin päätettiin tehdä tällainen seurantaryhmän ja STM:n yhteinen kysely siitä, miten KEHAS-ohjelman toimeenpano on edennyt, mikä on nykytilanne näiden periaatepäätöksen mukaisten tavoitteiden suhteen, ja mikä on ollut kehitys, ja mikä on sitten kuntien ja järjestöjen, erityishuoltopiirien edustajien mielestä ollut se KEHAS-ohjelman vaikutus asioihin. Ja tähän kyselyyn vastasi, täällä kysely lähti kaikille kunnille ja erityishuoltopiireille, ja sitten kolmelle järjestölle ja niiden paikallisjärjestöjä pyydettiin sitten myös vastaamaan, eli kehitysvamma-alan järjestöille. Ja tässä näkyy nuo vastaajat, eli erityishuoltopiiri tai vastaava sairaanhoitopiiri 14 vastausta, yksittäinen kunta 82 vastausta, kuntayhtymä, jossa on sitten useampia kunteja vammaispalveluista vastaamassa 10 kuntayhtymää ja järjestöjä tai paikallisjärjestöjä 14. Ja nämä kyselyyn vastanneiden kuntien ja erityishuoltopiirin alueella asuu 57% Suomen väestöstä. Et siinä mielessä kuitenkin kohtalainen kattavuus saatiin tällä kyselyllä näihin vastauksiin. Ja mä nyt esitän tässä muutamia tuloksia siitä, miten kunnat ja alueet, erityishuoltopiirit, järjestöt arvioi, että minkälaista kehitystä näissä tavoitteissa ja toimenpiteissä, joita periaatepäätökseen on kirjattu, on tapahtunut tässä KEHAS-ohjelmakaudella. Eli tässä ensimmäisessä diassa on sitten arvio siitä, miten vammaisten henkilöiden ja heidän läheistensä osallisuuden ja oikeuksien varmistamisessa on onnistuttu. Ja parhaiten eniten tätä edistymistä vastaajat arvioi olleen palvelusuunnitelmien laatimisessa. Tuo N on siis 120 vastaajaa yhteensä. Ja muuttovalmennuksessakin nähtiin paljon tapahtuneen parannusta. Toki siinä myös sitten kyselyssä löytyi
parannettavia kohtia jatkossakin, mutta yleisesti siinä on ilmeisesti sitten edetty. Asumisen vaihtoehtojen saatavuus kehitysvammaisille ihmisille, siinäkin yli puolet oli sitä mieltä, että kyllä edistystä on tapahtunut, vaikka paljon kehitettävääkin vielä nähtiin. Tiedottaminen vammaisille ihmisille saavutettavalla tavalla heidän oikeuksistaan, runsas puolet katsoi edistystä tapahtuneen, tarjottujen asuntojen vastaavuus muuttajien toiveisiin 53%, muuttamisen tukeminen muuttosuunnitelma 52% katsoi, että edistystä on tapahtunut. Ja noin kolmasosa oli siis sitä mieltä, että tilanne on pysynyt näiden edellä mainittujen asioiden suhteen ennallaan. Heikentymistä aika harva, siellä on muutamia prosentteja, jotka katsoi heikentymistä tapahtuneen. Ja no yleislinja tässä kyselyssä oli aivan selvä siihen suuntaan, että positiivisimmin näitä asioita arvioitiin erityishuoltopiireissä. Sitten kunnat, kuntayhtymät oli siinä välimaastossa ja järjestöt oli sitten yleensä kriittisimpiä näiden asioiden suhteen, että onko edistystä tapahtunut. Mutta mä esitän nyt tässä vaan niin kuin kaikki vastaukset yhtenä ryhmänä, että sitten meidän seurantaryhmän loppuraportissa on myös tätä toimijakohtaista arviointia enemmän. No, sitten tämä niin tässä jatkuu vielä, tämä vammaisten henkilöiden heidän läheistensä osallisuuden oikeuksien varmistaminen, niin missä sitten on sitä edistystä vähemmän tapahtunut, kommunikoinnin apuvälineiden saatavuus, mielekkään päiväaikaisen toiminnan saatavuus, tiedottaminen asumisohjelmasta vammaisille ihmisille, kommunikoinnin apuvälineiden, siinä pitäisi lukea käytönohjauksen saatavuus, kolmasosa katsoo parantumista tapahtuneen. Toimeentuloa koskeva ohjaus ja neuvonta, siinä aika harva näki edistystä, mutta toisaalta siellä nykytilaa koskevissa kysymyksissä kuitenkin pidettiin tilannetta, että se on ollut suhteellisen hyvä, joten sillä ei sit siitäkään syystä tuo edistymisprosentti ja aika pieneksi. Ja apuvälineiden palvelujen jatkuvuus, kun muuttaa sitten laitoksesta, niin 23% näki sen sitten apuvälinepalvelujen toimivan paremmin avohuollossa. Ja tässä nyt ehkä yksi huolestuttavimpia asioita on se, että mahdollisuus asua itse valitun asuintoverin kanssa, niin vain 18% sanoi, että siinä olisi tapahtunut parannusta kehasohjelman aikana. Että tässä on yksi asia, mihin sitten jatkossa täytyy paneutua, että miksi näin. Vammaisten lasten oikeuksien varmistaminen oli sitten se toinen tavoitealue. Ja tässä, koska meillä on aika rajallinen, niin mä pikkusen niin kuin tiivistän tässä, että en ihan käy kaikkia asioita läpi, mutta mihin kannattaa erityisesti kiinnittää huomiota tämmöisenä kehittämistä, parannusta vaativina asioina, niin siellä on esimerkiksi tuo vammaisten puolivälissä tuota kuvaa vammaisten lasten mielipiteen selvittäminen, niin 26% toteaa, että siinä on edistystä tapahtunut ja liki 60, että edistystä ei ole tapahtunut. Sitten tuolla viimeisenä lasten alle 5-paikkaisten pienryhmäkotien saatavuus, siinäkään ei ole kovin paljon edistystä tapahtunut vastaajien mielestä. Kotipalvelun toisaalta sanotaan, että sen saatavuus on parantunut, mutta sen toimivuuteen ei olla kuitenkaan yleisesti hirvittävän tyytyväisiä. Myös paljon tässä kyselyssä ja myös avoimissa vastauksissa puhuttiin tämä lyhytaikaisen hoidon saatavuus vammaisille lapsille. No siinä kuitenkin 47% vastaajista katsoi, että sen suhteen on parannusta tapahtunut kehasohjelman aikana. No sitten palvelujen kehittäminen, henkilökohtaisen avun saatavuus kehitysvammaisille ihmisille, 43% katsoi, että parannusta on tapahtunut, 48%, että tilanne on pysynyt ennallaan. Useimmitenhan se on niin, että kehitysvammaisille ihmisille myönnetään se 30 tuntia kuukaudessa tätä henkilökohtaista apua, että ehkä siinäkin yksi haaste on sitten niin kuin yksilöllisemmän avun tarpeen arvioinnin kehittäminen sitten jatkossa.
Terveyspalveluihin ja erityisesti mielenterveyspalveluihin tuli paljon kritiikkiä tässä kyselyssä. Mielenterveyspalveluthan on myös yleensä muunkin väestön kohdalla tietysti ollut aika kovan kritiikin kohteena. Tässäkin tämä kehitysvammaisten henkilöiden toimeentulo ilman jatkumaa toimeentulon tarvetta aika harva, eli 12% katsoi sen edistyneen, mutta siinä nykytilaa kuitenkin sitten pidettiin suhteellisen hyvänä, vaikka tästäkin on jonkun verran puhetta ollut, että esimerkiksi asumismenot aiheuttaa sen, että joutuu toimeentulotukeen turvaamaan, mutta ilmeisesti se nyt hirvittävän yleistä sitä kuitenkaan ole ollut toistaiseksi. No, miten sitten laitosasumisen lakkauttaminen, hallinnonalojen välinen yhteistyö ja osaamisen kehittäminen, mitä niistä arvioinnit olivat tässä kyselyssä, niin eniten edistystä arvioitiin tapahtuneen asumisen järjestämisessä yksilöllisin palveluin ja laatukriteerit huomioiden. 58% oli sitä mieltä, että tässä on edistystä tapahtunut. Asumisen järjestäminen osana tavallisia asuinalueita omassa asunnossa tai pienessä asuinryhmässä, mikä on ihan nyt sitä ydintä, millä tällä ohjelmalla tähdättiin, niin puolet, 51% katsoi, että edistystä on tapahtunut, 34% katsoi, että tilanne on pysynyt ennallaan, 6% että tilanne on heikentynyt. Laitoksista muuttaminen asiakkaiden oikeuksia kunnioittain, 45% koki edistystä tapahtuminen. Hallinnonalan välinen yhteistyö on semmoinen ikuisuusasia, missä aina sitten todetaan, että kehittämistä olisi, ja näin varmasti olisikin, että jos me niukkojen resurssien aikana joudutaan mahdollisimman hyvää vammaispolitiikkaa tekemään, niin tässä on tietysti yksi kohde, missä täytyy jatkossakin petrata. Toki siellä todettiin, että kyllä tässäkin on paikoitellen ihan edistystä tapahtunut, esimerkiksi sosiaali- ja terveysasuntosektori toimii yhdessä paremmin. Ja osaamisen varmistamisessa noin kolmasosa oli sitä mieltä, että edistystä on tapahtunut. Osaavan työvoiman saatavuus. Tästä voisi todeta, että missä saatavuusongelmia eniten tämän kyselyn mukaan olisi, niin ne olisi puheterapeutit, kehitysvammaisuuteen perehtyneet lääkärit ja esimerkiksi kotipalvelun työntekijöissäkin nähtiin, että siellä ei paljon edistystä ole tapahtunut. Lisä- ja täydennyskoulutus vammaisalan ihmisille, 27%, että ohjelman aikana siinä on petrattu, 56% tilanne pysyy. No, mikä sitten on ollut KEHAS-ohjelman vaikutus vastaajien mielestä näiden asioiden kehitykseen? Eniten tämän ohjelman katsotaan vaikuttaneet siihen, että laitoshoito on vähentynyt. 25% katsoi, että erittäin paljon on tämän ohjelman vaikutus ollut. Erittäin paljon vaikuttanut ohjelma tähän asiaan. Ja 21%, että melko paljon. Ja toisena sitten asiana, johon on pystytty vaikuttamaan, niin mainittiin useimmiten tämä palvelujen kehittäminen, 12%, että erittäin paljon vaikuttanut ohjelma, 35%, että ainakin melko paljon. No, se missä on sitten menestytty heikommin, on tämä vammaisten lasten oikeuksien varmistaminen. Siellä vain muutama prosentti näkee, että on erittäin paljon eteenpäin, ja 17%, että melko paljon. Ja tosiaan tämä osaamisen varmistaminen, hallinnon välinen yhteistyö, niissäkin tuollainen osaamisen varmistamisessa reilu viidennes katsoi, että on ollut suuri vaikutus, kohtalainen vaikutus, 35%. Mutta aika harvan tavoitekokonaisuuden osalta toisaalta sitten sanottiin, että ohjelman vaikutus olisi ollut erittäin vähäinen, et siinä mielessä positiivista arviointia. Täytyy katsoa kelloa. Sitten
Tosiaan tämä meidän seurantaryhmä tulee tässä lähiviikkoina nyt julkaisemaan tämän loppuraporttinsa siitä, mikä oli ohjelman vaikutus ja missä sitten pitäisi jatkossa petrata, mitä toimia pitäisi tehostaa, jotta kehitysvammaisten ihmisten asuminen, palvelut ja itsemääräämisoikeus ja YK-vammaissopimuksen tavoitteet sitten edistyisi jatkossakin. Niin tämä seurantaryhmä nyt on löytänyt 7 tämmöistä kokonaisuutta, joita pitäisi jatkossa tehostaa, ja ne on tässä dialla mainittu. Vahvistetaan vammaisten henkilöiden itsemääräämisoikeutta ja valinnanvapautta. Eilen oli paljon puhetta, mitä tämä edellyttää, eli palvelua, tukea, jotta nämä voisi käytännössä toteutua. Näitä konkretisoidaan sitten siinä loppuraportissa. Toinen asia, palvelutarpeen arvioinnin tehostaminen, yksilöllisemmät palvelut, vammaisten lasten oikeus tavalliseen lapsuuteen ja perheen arjessa selviytyminen ja jaksaminen, siihen liittyvät toimet. Entistä monipuolisemmat asumisratkaisut. Nyt se 15-paikkainen tai suurempi ryhmäkoti on muodostunut aikamoiseksi standardiratkaisuksi, ja aika lailla meillä nyt on sitä mielipidettä, oli havaittavissa jo alueillakin, että nyt jatkossa pitää satsata muihin ratkaisuihin. Työntekijöiden osaamisen ja työolosuhteiden kehittäminen, hallintokuntien välisen yhteistyön kehittäminen ja todella edelleen tavoite suunta se, että laitoshoito kehitysvammaisilla ihmisillä lakkautetaan ja korvataan muilla palveluilla. Ja nyt ei ilmeisesti uutta seurantaryhmää ei STM tule asettamaan, mutta meillä on useita lainsäädäntöhankkeita, vammaislainsäädännön uudistaminen, itsemääräämisoikeus, lainsäädännön uudistaminen, sote tietenkin. Ja sitten on toisaalta useita näitä kärkihankkeita, kuten omaishoidon kehittämiseen liittyvä, asiakaslähtöisyyteen liittyvä kärkihanke, osatyökykyisten työllisyyden parantamiseen liittyvä hanke, joiden osaksi meidän täytyy integroida tämä vammaisten ihmisten näkökulma ja sillä tavalla viedä näitä asioita jatkossa eteenpäin. Eli paljon työtä on edessä, ja ilman yhteistyötä me ei tästä selvitä näissä niukoissa resursseissa, mutta työ jatkuu. Kiitoksia. Kiitos Anne-Marin. Odotetaan innokkaana tämän raportin valmistumista. Siellä on tosi paljon hyviä esimerkkejä sitten, että saadaan niitä hyödyntää. THL:n puolesta kiitos puhujalle, ole hyvä.